olekaan niin vilkas. Mikä sikäinen Luka on? 4 kuukautta, mä oon nuorempi vielä. Joo. Nyt on jo 3 houkuttelijaa yhdellä kertaa. Lukaa vähän hämmentää tämä tilanne. No niin, nyt se huomasi, että tuolla sitä oi kun hienosti menee. Menee. On niitä sellaisiakin kissoja, kun ei mene mihinkään suuntaan. Kukaan sitä mieltä hän suorittaa tämän hyvin ollaan. Kato, nyt se kattelee taas yleisöön. Nyt voisit mennä sinne toiselta puolelta alas vielä. Nyt on siellä ihan ylös päästä. Monesti kissat tykkäsivät tunnelimaisista esteistä. Niissä on joskus ongelmana se, että se kissa jää sinne tunneliin kokonaan eikä tule pois. Okei, lähde. Harja, maailman paras houkutin. Hän teki jo tämän esteen, hän teki jo sen kerran. Noin, hyvä Elinor. Näin ja asiaakin noin. Ja sitten vielä. Jos ohitte vois mennä. Noin. Wow. Upeeta. Se oli hienosti tehty. Nyt se 19 sekuntia oli Elinorin aika siinä meidän aluntöherryksistä huolimatta, joka johtuu oikeastaan meidän kissa, mutta että meidän ajanottaja pääsee takaisin paikalleen. Okei, aloita vaan. Pamela minun menisi tuolta lattian kautta. Noin, eka eske suoritettu. Hyvä, hyvä. Hän suoritti kanssa tällaisen lattia. Tämä on 5 kuukauden ikäinen pikkuinen, niin hän tykkäsi tästä esteestä niin kovasti, että nosteli saman uudestaan. Nyt aina sitä, että hän on näin kaunis, kun hän voi tässä vähän aikaa poseerata ja katsella, koska se namihyppäys suuhun ihan vaan sillä, kun hän tässä esiintyy näin kielessä. Tuonne nyt sitten yrittää mennä. Ai, hyvä, menee vähän lisää vielä. Täällä on jo mitään kiinnostavaa, tuohaan hänen katella. Meillä on sinne raksujen perään. No, että aina tänne nyt menee sitten vaan. Nyt ei kun siellä ylhäällä nyt taas vielä hienosti. Hyvä. Nyt olisi yksi vielä. Yksi este vielä. Niin, niitä olisi kivempi mennä. Voitaisiin nyt kun hän tajusi tämän jutun, että hän se oli noin helppo. Ensin näytti niin kovin vaikeaa, sitten kun siitä pääsi yli, niin voisi sitä päästä sama. Niin hyvä aina. Ainoakin valitettavasti aika loppuu nyt tähän.